Tän pommin kanta, ei sen päätä oo. Arvasin! Hah! Jaa, no. Vittu mä oon Connor. Kuoli porta. Ah, vittu. Kuolle. Pikkaa porta. Kaksi on mulla. Sart, UG1. Kaikki kolme konnan tykän. Se varmaan kiinnostaa. Alejandro. Alejandro. Ei se mennä noin, tai. Ja summon biisi menee, mut ei toi. Vai V. Se on kaksois VH. You are so stupid. Nyt laittaa pausia ja laittaa itekkoon. Klassi. Koodipaus. Kohta ois maitorahka aika. Mitähän tapahtuu? Voi ihan jänni. Siitä sit tulee. Varastiks me joku pystyttää? Ei mä annois. No niin. Jaaha. Tuo näyttää kohta lukkaat. No. Vittu. Täällä palatsissa ainakin yks. Pitis se rentää pas. Vittu, konnektori ei kato nyt. Mun on vähän huono katto konne. Tetris! Joo, Tetris. Ja paratsi. Default. Nyypä. Okei, kuolkoon. Mä noin älä kuole. Ne kuten ryysii ihan kyllä reiästä, mut ei, ei enää. Mä sanon, että mä voin katto konnekto. Vee se uve uve. Niinku, tuo peitteli loppu kyllä tuo.